Tervetuloa oppimaan jatsipelin säännöt ja kuinka peliä pelataan. Jatsipeliä pelataan 5 nopalla, joissa on numerot 1-6. Pelin tarkoituksena on saada korkein mahdollinen pistemäärä, joka lasketaan yhteen eri yhdistelminä. Pelissä on yhteensä 13 kierrosta, joista jokaisella pelaajalla on 3 heittoa vuorollaan. Pelaaja voi valita haluamansa nopat heitettäväksi uudelleen ensimmäisen ja toisen heiton jälkeen. Jatsipelissä on erilaisia yhdistelmiä, joista pelaaja voi saada pisteitä. Esimerkiksi jos pelaaja saa 5 samaa silmälukua, se on jatsi ja siitä saa korkeimmat pisteet. Täysikäsi saadaan, kun pelaajalla on 3 samanlaista silmälukua ja 2 toisenlaista silmälukua. Suorat taas on 5 peräkkäistä silmälukua. Muita yhdistelmiä ovat esimerkiksi 3, 4, pieni ja suuri suora sekä erilaiset pistemäärät eri silmälukuyhdistelmistä. Pelaajan täytyy valita yksi yhdistelmä jokaisella kierroksella ja merkitä pisteet siihen yhdistelmään. Kun kaikki kierrokset on pelattu, pelaajan pistemäärä lasketaan yhteen. Jos pelaaja saa yli 63 pistettä yhdistelmään, hän saa lisäpisteitä bonuskierroksella. Jatsipelin voittaa pelaaja, jolla on eniten pisteitä pelin lopussa.